Stellans, mulla on pallo hallussa. Se hieno sokkeri on siellä Stellans. Laitela. Ismola. Stellans. Kyllä voitte. Minä yritän murtaa. Chris. Hei! Stellans. Siellä on karismaattinen tyyppi. Laitela. No niin. No sen takiahan mä tässä just makaan. Täytyy hioa tässä vähän taktiikkaa ennen kuin aloitan. Ja jos mä aloitan, Niin, jos lopetan. jos mä tästä lähdenkin jatkamaan matkaa. Sillalta alas. Halvemmaksi tuli se, että nautti. Kivääriä. Kyllä on! Kuollut. Meinasin tuossa tappaa. Koja. Murhaaja. Taisi mennä takalukkoon. Tälle se on. Sinä turpa kiinni nyt! Se puukotti mua! Tää ei tuu toistumaan. Mä impaan sen. Voitko sinä samalla pestä ne munkin housut? Tais silloin viimeksi vaan unohtuu, kun... I am bulletproof! Voi perhana sun kanssas! Haittakaa perunalaatikko! Puukotti mu! Sattuuko sua johonkin? Mun mielestä sä kyllä pelkäät ihan turhaa. Monster kill. Monster kill. Killing spree. Loot house. Voi perhana sun kanssas! Vittu. Tuoppo. Tähän kauppa kaatuu alta aikayksikö. Kuka suomalainen mies tosissaan haaveilee jostain turvekylvystä tai... No tietä. Reitti selvä. Bonjour! Alkulämmittelyä. Nyt olisi pötyä pöydässä. Mitä? Se vaan ei tainnut mennä niin hienosti kuin sä ehkä kuvittelet. Incoming! Tadaa! Superman. Hieno homma. Hyvää työpäivää, rakas. Ooh, yeah, you're real scary. Niin, mites? Laitetaanko nimet papereihin vai tilataanko kuohujuomaa ensiksi? Sweet. Noista sarjakuvalehdistä on kans kova kysyntä. Nämä tavarat saa vihdoinkin kodin. Siellä ovat joutuneet pölyyntymään pimeässä kellarissa. Mehumaija. Minä yritän murtautua. Tässä teillä on ilmanen tiskikoneen täyttäjä, maton tamppaaja ja imuroija. Käykö näin? Kävisit sä sen liitosormuksen jokaisesti mukaan? Hyvää lenkkiä. Voi helvettä. Meidän telkkari on hävinnyt. Tää alakaappi on paljon parempi. Paskaa.
Our priority is to get the Iron Man weapon turned over to the United States of America. Mä vaan yritin... Jep. Ismo Laitelaa ei ole ennenkään häädetty sorvin äärestä. Joten palveluksessanne... What I saw you do to Tony Stark on that track, wow. You need my resources. Niin on, ja ottanut lisää velkaa. This whole loan. Musta mies. Hiljaa! You don't have to do this alone. Tää on mun yksityisasia. I hope you're ready. Ai. Come on! Tässä siitä lukee. Joku roti sentään.